No niin, ruvetaan katsomaan tässä näin nyt tätä Evo 2 nyt sitten valmistautuu seuraavaa kisaa. Mikäs Keravalakossa on nyt se seuraava kisa? Oliko se näin? Terve! Terve Matti! Simo vaatehuoneelta, hei! Onkohan se... Onkohan se rekisteröity tavaramerkki? Ei, tämä ei ole maksettu mainos. Joo. No joo, Keravalle. Joo, katsotaan Keravalle, kun... Mikä oli, ennenhän tää lähti vetää niin alle 4 tonnia, eikö lähtenyt? Joo. Ja nyt se ei mun mielestä lähtenyt kyllä alle 4 tonnista, että se oli varmaan 4,5, olisiko ehkä jopa ylikin. No kyllä se vaan oli joo, kun se muutamassa paikassa huomasi, että kun piti pikkasen jo kytkintä räpsäyttää, että Joo. Se on. Ei silleen niin lähe. Kyllä. Semmoinen pien juttu siinä jäi, mutta kyllähän sitten kun se sai sinne kierrosalueelle, niin sitten se meni ihan... Mut sit se lähti kyllä menee, ei siinä ollut mitään. Mutta koitetaan pikkasen, mä tarkistan nyt ton nokkakli ajoituksen, mikä se on. Sitten mä tarkistan venttiilivälykset ja sitten mä katon sen nokkakli ajoituksen uudestaan ja säädän, jos siltä näyttää. Ja mä epäilen, että se on nyt vähän myöhäisellään. Mulla on nyt joku käpäys käynyt siinä silloin, kun mä kasasin tämän koneen, että se ei ole nyt kohdallaan. Mutta mä touhuan sitä tässä ja Matilla on tuolla. Kerropas Matti, mikä sulla on suunnitelma? Vetoakseleita jotakin täällä. Niin, no vetoakselit pitää nyt. Meillä on ne vanhat. Täältä on jo. Täällä on meillä tulossa uudet vanhat. Otettu tuolta sieltä 70-luvun ladasta nämä ja tähän pitäisi pinnapuutit laittaa ja nuo laakerirymppiholkit hitsata kiinni tuohon, ettei ne ei lähde karkuun. Joo. Ja ei me nyt laakereitakaan tähän vaiheta. Nää on ihan... Nää on, jaa, sama, miksi? No, nää on oikeastaan paremman tuntuiset kuin uudet tarvikelaakerit. Kyllä. Ja toinen juttu, että... Nämä saattaa vaikka vielä alkuperäiset laakerit, millä tuo auto on tullut. Niin. Niin ja toinen juttu, että oliko ne joku semmoinen juttu, että meillä ei nyt ole laakereita? No se ei ole sen merkitty, että meillä ei ole laakereita, mutta ei siitä nyt sen enempää. Joo. Mutta näihin Matti askartelee pinnapultit, ottaa vanhoista vetoakseleista ja käytännössä sehän tapahtuu sellainen, että tähän... Meikäläinen kuvailee taas, minä sattun. No, sylinterikanne pulteista tehyt ja tuohon ja hitsitapilla täpillä täältä takapuolta kiinni. Ja ne kestää silloin siinä. Ne kestää siinä. Ja jarrulevy on rikki, niin täällä on meidän varalevy. Ei ole uusi, vaan sisään ajettu. Ja ne on muutama klipailu ajettu. Silloin vaan vaihoin, kun tuli uudet jarrupalat silloin joskus, niin laitoin silloin uudet levytkin ja no nyt sitten vaihdetaan tuo. No ihan soivat pelit, no. Nämä. Niissä ei ole. Joo. Niissä ei ollut mitään vikaa. Kyllä. Vikaa, mutta vaihdettiin. Sitten varalta on uusi jarrusatula, jos tarvii. Saattaa olla, että ei tarvitse. En mä... Kuhan nyt purkaa ja katsoo, että onko tuo saanut kipeätä tuo jarrusatula. Näyttää ainakin, että se on ihan omalla paikallaan tossa, että en mä usko, että se on siitä. Niin. Se on rapsahtanut tuo. Se tuo levy kestä tolleen sivuttaessa vääntöön, niin, niin ei se paljon lähtee kestä, siitä. Lähtee tuo palaa irti kyllä. Tääkin kun on ollut kuuma, niin se on kyllä siitä varmaan lähtenyt hyvinkin joutuisasti. Ja mites vaihdat sieltä on toisen puolen vetoakseli kanssa? Juu, ja perämurikko pitää käyttää irti, kun... Sieltä rupes tippoja tulemaan. Tippoja tulemaan, ja katsotaan nyt vielä, kun se tosiaan parkas siinä rajoittimelle, kun se veto hävisi silloin. Niin, siellä on onko vähän kitkalevyt vetänyt vauhti. Niin, onko sieltä nyt oksentanut mitään sieltä lukosta pihalle? Kyllä se käsiin tossa nyt vielä piti, että kun se on ilmassa, niin...
pyöräyttää vetoaksiosta, niin kyllä se lähtee mukaan toinen puoli. Mutta tuota, katsotaan se, että onko sieltä, jos sieltä nyt jotain muruja on, niin kerätään nyt ainakin pois nyt tuolta pannun sisältä. Se nyt ei pyöri enempää siellä. Kyllä. Ei meillä oikeastaan nyt tähän hetkeen, ei ole siihen varaosio, mutta sehän nyt onkin se tuota, Keravan kilpailu oikeastaan meille se tämän auton vaan ponnistus nyt, että tämä nyt toimii. Päästään ajamaan kilometriä ja kun meillä nyt on tarkoitus, sen me nyt ehkä voitaisiin julkistaa ensi vuoden suunnitelmissa, että jos tota, tuonne harrastepuolelle tulee ladaluokkaa sinne sarjaan, että olisi ihan niin kuin ajettaisiin sarjapisteestä. Niin tota, Ladan luokalle oma sarja. Niin, oli joku tällainen visio oli jossain vaiheessa, ei sen varmaan mitään salaista tietoa. Niin. Mä luulen. Ei varmaan. Niin tota, tai jos on, niin ei ole. Ei ole. Mut oli tai ei. Niin. Näin on. Kiitos ja anteeksi. Mutta tota, jos nyt tein tässä hirmuisen virkavirheen, niin tota, soitelkaa mulle sitä. Niin. Mutta tota, semmonen oli suunnitelma, että lähdettäisiin kiertää sarja sitten. Joo. Niin tota, että auto olisi sitten, tietysti ainahan voi kaikkea tulla, mutta nyt sen viimeisen homman jälkeen on niin semmonen epävarma mieli ja kaikkea muuta, että kun ei tiedä, että tuliko nyt piilovikoja tai jotain semmoista, niin käy vaan nyt sit ajamassa tuolla toivottavasti ehjä kilpailu, että ei hölömällä mitään ja sitten autokin pelaisi. Se olisi aina sitten mukavampi ruuvata piikkipyörät alle sitten pojalustiin. Niin. Olisi sitten sitä varmuutta sen puolelle, että kuitenkin jos se nyt menee sen, mikä nyt ensi vuoden kalenterissa on nuo kilpailut siellä kapissa, niin se on kuitenkin pohjoisessa kaukana se kilpailu sitten. Meiltä tulee se 3,5 kilometriä. Olisi sitten semmoinen varmuus, että olisi vähän niin kuin kiva lähteäkin sitten, että eikä ole se, että tuota, katsotaan päästäänkö ykkösen maaliin. Niin. Tuota, joo. Sen puoleen niin, tuota, ihan kiva käydä vielä, kun on vielä tuo yksi kilpailu tuossa nyt syksyllä. Niin, kyllä. Muutakin niin vähän ollut tänä vuonna nyt kisoja ajettu, niin onhan se käytävä ranteita availemassa. Niin, ja paljon meitä tosiaan sit tuolta, ketkä meitä seuraa, niin on kyseinen. Kyllä. Mukava lähteä. Tuota. Niin, eikä me olla Keravalla käyty vielä koskaan ajamassa, niin käydään nyt katsoa minkälaiset tiet siellä. Niin. Täytyyhän se käydä tutustumassa Suomeen. Niin, se on mukava käydä tuolla just sellaisilla paikoilla, missä ei ole ennen käynyt. Tuota, silleen kiva. Joo, mutta tota, mä varmaan vähän kuvaillaan vielä tässä varmaan jotain touhua. Ainakin varmaan tätä moottorihommaa kuvataan vähän ja en mä tiedä. Muutakin kuin huumoria. Niin, muutakin kuin huumoria. Ja palaillaanhan tässä kohta sitten. Tehdään videoita vähän päivätouhuista. Morjens. No niin, minä tuossa nyt heittokellolla katoin tota nokkaakli ajoitusta ja tuossa nyt näkyy ja se on 20 pitäisi olla niinku 0,2 milliä pitäisi olla imu eellä. Ja tota, se aika lailla onkin, se on 0,17 noin niinku äkkiä päässä laskettuna. Se on kyllä tosi lähellä kohdallaan. Ja sitten mulla on täällä merkki täällä takapäässä. Niin sekin on niinku kohdallaan, kyllä. Elikkä kyllä se niinku kohdallaan tämän mukaan on tuo nokka. Mutta silti se ei oo se vetoalue nyt oikee. Ja se nyt saattaa liittyä sit jollain tavalla semmoiseen asiaan, kun niitä imuventtiileitä piti niitä seetirenkaita kaivaa aika paljon.
sen kannen oikaisun jälkeen, että saatiin sinne se toimiva tiivistepinta. Ja tota, sittenhän tietenkin venttiilin varsi nousee täältä ylemmäksi, mutta niitä kyllä, minä kyllä lyhensin niitä venttiilivarsiakin. Et periaatteessa sekään ei pitäisi vaikuttaa. Mutta että se nyt ei välttämättä virtaa se imuventtiili niin hyvin kuin ennen, koska se on niin syvä, se on vähän tavallaan siellä jo hyvä, ettei poterossa. Et se saattaa vaikuttaa jotain. Ja tota, no, siinä nyt on monta tekijää, mitkä saattaa pikkusen, kun jokainen vaikuttaa, niin se on sitten se lopputuloksessa iso vaikutus. Niin, niin. Mutta joka tapauksessa nyt mä ajattelin, että suunnitelma olisi nyt semmonen, että mä säädän nuo seuraavaksi nuo venttiilit. Ja joka tapauksessa käännetään tota nokka-akselia vähän aikaisemmalle, jotta saataisiin se vetämään sieltä alalta lähtee vetää. Se olisi tärkeää, että se lähtisi vetää sieltä oikealta kierrosalueelta, koska tota, se helpottaa sitä ajamista aika paljon. Se on paljon hankalampi ajaa, jos se ei lähde vetämään sieltä oikealta kierrosalueelta, niin tota, joka tapauksessa säädetään tota nokka-akselia nyt aikaisemmalle tässä samalla, kun tämä nyt on auki. Ja mutta se on nyt vähän semmonen, miten mä sanoin, pikkasen on semmoista pientä arviokauppaa siinä, että paljonko sitä nyt sitten säädetään, että se saadaan tota kohalle. Et huonolla tuudulla saattaa olla semmonen, että joudutaan tätä säätää useampaakin kertaa, kun ollaan nyt siinä tilanteessa, että joudutaan niin kuin vähän perstuntuman mukaan sitä säätää, että miten se lähtee sitten vetämään. Tämä homma nyt lähtee kuitenkin siitä liikkeelle, että säädetään nyt venttiilit ja sitten ruvetaan sitä nokka-akselia sen jälkeen tuossa katsomaan. Niin aika paljon oli säätämistä tuossa venttiilissä. Sitähän sai pyörittää ihan jo reilumman jälkeen. Mutta joo, ei mitään. Miepä saada nuo venttiilit tästä nyt kaikki läpitten ja ruvetaan sitten katsomaan lisää taas tätä touhua. No niin, täällä on nyt moottoriosasto on kasassa taas, koppa on kiinni ja no ei meillä nyt uutta tiivistettä ollut tuohon venttiilikoppaan, mutta katsotaan, jos se pitäisi tuolla vanhalla kumitiivistellä. Ei se pian uuallakaan. Niin kun ei se pian uuallakaan. Niin se on nyt, ja mä pikkasen pyöräytin sitä nokka-akselia niin kuin aikaisemmalle, vaikka se niin kuin oli siellä olevinnaan kohillaan, mutta silti se jotain siinä nyt on, että se ei lähde vetämään riittävän alalta, niin ei muuta kuin kylmän viileästi pikkasen aikaisemmalle. Ja nythän myös sitä tiedetä muuta kuin koeajolla, että millä kohdalla se lähtee vetämään, niin käännetään lisää sitten, jos tarvii. Tai sitten käännetään toiseen suuntaan, jos tarvii. Mutta täällä on nyt samaan aikaan Matilla homma käynnissä, ja sillä näyttäisi olevan jo täällä perä käsissä. Perämies. Perämies, niin
Täällä vähän pientä tsekkailua. No kun vähän oli semmonen pien varovainen pelko, että kun se meni se vetoakseli poikki, niin tää rääkäs tää laite kaikki, mitä tää ikinä jakso kiertää siinä, niin tuota rajoitinta vasten, niin sillä varmaan tuo tasauspyörästä tai tää lukkoyksikkö otti jonkun verran henkaria. Ei tuota nyt ainakaan mitään rojuja ole tullut pihalle. Että... Ei ollut ylimääräistä metallia. Ei ainakaan isoja tuli. Joo. Pienistä mä nyt en niin välitä. Niin. Sitä siinä oli, sehän vähän vuoti siitä laipasta alkoi vuotamaan. Joo, tää vähän tiputti. Niin, niin se piti ihan jo senkin takia käyttää irti. Niin... Pitää tota... Jo sillä, kun se on aina kun tuonne autoon, kun tulee outoja hajuja. Tai tuttuja hajuahan ne on, mutta tota ei kuulu sinne, niin tota... Kyllä. Siinä aina tulee vähän semmonen, että mistä se johtuu. Niin... Nyt kun tän pystyy eliminoimaan tän öljyvuoden varmaan tällä, niin tota... Joo. Niin ihan... No toisaalta tää nyt kun kaikki on levällään tässä, niin samallahan tän... Niin se ei enää kun vetoakselit on jo irti, niin sitä sinne enää kun kartaa niin irti ja nuo kehäpultit pois, niin sehän on silloin kourassa tuomurikka, niin ei se nyt enää oo. Joku on hölvännyt tätä massaa tänne, en tiedä kuka tänne. Kukahan olisi? Joo, sellaista täällä on. Tuossa nyt on tuossa pihalla on ne vetoakselit, jos haluat niitä pakkoa. Mä pääsis kun näytän, vai oot sä jo Stefan uue? En oo vielä. Siinä on Stefan on siinä olemassa tulossa sinne, mutta tota... Joo. Se on pikkasen ottanut tuo Stefan itsensä, se on... No se kato siinä, kun me murjottiin sitä tumppia ulos, niin kato tuolta, kun niitä yritettiin niitä kuulia saada sitä laakerikoolien välistä, niin mehän kammettiin sitä sinne sivulle päin. Niin silloinhan me ollaan väännetty sitä Stefaa vasten sitä. Joo. Niin tota, se on tuossa niin. Hyvällä holilla vaihtaa sekin. Niin. Joo. Muistakaa, että tuota ladan perää, alkuperäisiä Stefoja ainoastaan. Muut ei pidä. Eikö joo. Näin ollut? Ja kun ne missä tarvikkeissa, tai jotain tarvike, noita Stefoja kun laittaa, niin ne on niinku rasvatiivisteitä. Niin. Vaikka ne myyvät vetoakseli Stefana kyllä niin, tähän, mutta... Se on, kun se pitää olla tuo, mikä ladassa on tuo alkuperäinen, niin se on niinku veitsen kärki. Se ottaa siihen vetoakseliin. Ja tarvike noissa Stefoissa se on leveä semmonen, niinku rasvatiivisteinen. Niin, niin. Niin tota... Se tulee kyllä hyvinkin joutuisen se peräöljyn jarruihin sitten. Kyllä. Mutta nää kyllä pitää hyvin nää alkuperäistä. Joo, ei näissä. Niitä vaan pitää aina muistaa ostaa silloin, kun niitä on saatavilla. Niin joo. Semmonen kun... 50 kappaletta. Joo. Mäkin viimeksi taisin 8 ostaa niitä ja 2 meidän löysi. Ei mitään käsitystä, mihin mä laittaa. Se on aina Se on hyvä, että tietää, että jossain niitä on. Niin. Varaston pito on aina vähän semmoista, että sit kun mitä tarvitsee, niin ei ole. Kyllä. Joo, siinä on nyt tota, nuo vetarit lähtöä tuonne paikalle ja tuosta sitten. Ja siinä on nyt pinnapultit paikallaan. Matti on askarrellut ne siihen. Ja täällä on varmaan hitsitäppäykset on täällä, niin tuossa rymppirenkkaan takana. Ja mulla kävi vähän mielessä semmonen, että ja vetää valkoisella tussilla tuohon viivan, niin nähdään, että kiertyykö ne ajan saatossa nuo vetoakselit, kun kiinnostaa vähän, että miten paljon ne oikein menee kierteelle, vai menneekö ne vai eikö niin. Niin ja ne tosiaan nyt ne nuo vetoakselit, ne on sieltä vanhasta varaosa-auto. Niin, tää on joku mikä, joku 70-luvun. Se on joku 70-luvun auto, se on. Niin. Et ne on nyt sieltä sitten ja kuulemaan kertomaan mukaan ja kokemusten mukaan, niin ne pitäisi olla vahvoja osia, mitä vanhemmasta löytyy vaan. Ja sekin oli tota, no en tiedä, se oli silloin 17 vuotta seissyt jo se auto, kun myö haettiin se. Mm. Ja se nyt on meillä jo seissyt varmaan 4 vuotta tuolla. Ja no oli nuo vetoakselit oli siellä ihan niin kuin ne olisi eilen laitettu sinne. Ei niissä ollut niin kuin päällisimpuoli mitään. Joo. Mitään semmoista sanomista. Että... Ja tosiaan aikaisemmin taisi olla puhetta, että noilla vanhoilla laakereilla laitetaan. Niin. Täältä on oikeastaan sopiva tää kilpailu, mihinkä lähetään, niin tota, siinä on kokonaispituus on joku 120 kilometriä vai mitenhän se on.
Joo. Niin tota, kyllä se siinä, jos ne on hajotakseen, niin hajoaa sillä. Niin. Kyllä nyt siellä sitten, että jos sillä sattuu ten pinta irti tai muuta. Niin. Mut ei se tunnu. Käteen tuntuu tosi hyvältä nuo laakerit. Käsin pyöritteli niitä. Kyllä, kyllä. Niin tota. Joo, sillä tavalla, kun saadaan tuo taka-akseli kasaan, niin päästään vähän koettaa, miten se pörähtää, kun se lähtee, kun se käyntiin. Niin vielä tuon minun remontin jälkeen, tuon moottoriosaston jälkeen. Niin. Ei mitään, palaillaanhan vielä. Joo, tuossa huomattiin, itse asiassa huomattiin jo aikaisemmin, mutta tuossa unohdin äsken sanoa, niin näyttäisi vähän siltä, että onkohan meillä imusarja vähän halki. Jos tää tarkentaako tämä kamera, saadaanko me tähän valo päälle. Nyt jos se tarkentaisi vielä, minä en tiedä kyllä näkyykö se tota. No nyt, joo. Ei se oikein tässä kamerassa kyllä näy kovin herkästi. No en tiedä, siinä voi ehkä nyt. Äskö. Vitsiko tuo tarkentaisi tohon noin. Tarkenna nyt. Tää on aina kun yrittää tälleen jostain hankalasta paikkaa kuvata, niin. Tarkenna. Ei tästä nyt tuu mitään. Ois kiva, jos tarkentas ja silleen. Niin ois. Tääkin menee kyllä ihan persi. Mitä siellä noijot? Onko on joku ongelma? Hetkinen. Tarkentaa. Yrittää tarkentaa, mutta ei. Ei. Mites tuosta? No nyt. Nyt älä muutu. Elikkä täältä. Aika huonosti näkyy, mutta tossa kohdalla. Tossa menee ihan pien musta juova. Näyttäisi vähän siltä, että meillä on imusarja halakin tuosta, tai murtunut. Niin tota. Nyt ei tähän tota kilpailuun ruveta tota irrottaa tota imusarjaa. Vaan ajateltiin, että laitetaan vähän nyt kemiallista metallia siihen ja ajetaan nyt tuo seuraava kisa tolla ja sitten siinä tuleekin muutaman kuukauden talvitauko, niin tota, jos sitten vaikka purkaa tuon imusarjan irti ja käyttää hitsattavana sen, niin tuota saa sen sitten kunnolla korjattua. Tehdään vähän semmoinen väliaikaiskorjaus nyt, kun siinä on oma hommansa tuo kuitenkin nahuta, että saa sen oikein kunnolla. Niin semmoinen tässä vielä huomattiin sitten tässä näin ikkäästi, että niin, niitä vaan tulee tällaisia kaikenlaisia kivoja pikkuvikoja. Kaikki paikat pitää aina muistaa katsoa niin tarkasti ja tota, tsekkailla moneen kertaan, niin sit saattaa jotain aina huomata. Mutta joo, palataanhan tuossa vielä jossain vaiheessa. Mie rupeaa tuohon laittamaan vähän kemiallista metallia, niin pientä hätäkorjausta. Selvä. No niin, tässä vähän suunnitellaan, että lyöäkö koneet käyntiin. Jos ne lähtee vielä, en mä tiedä lähtee. Katsotaan mitä tapahtuu.
jatketaan kohta, me lämmitetään ja katsotaan mitä tapahtuu. No niin, niin kuin näette, niin nyt on sitten taas koppa auki tässä ja lopputuloshan oli, että eihän se nyt ihan hyvä ollut. En mä tiedä, ei se vissiin muuttunut se vetoalue mihinkäänpä, ei se ainakaan jotenkin... Meni vaan raskaamman tuntuseksi tuo kone, vaikka minä en kyllä paljon heilattanut tuota nokkaa, niin ei se mennyt nyt kyllä... Ei se mennyt ainakaan oikeaan suuntaan. Mutta eikä siinä vielä kaikki. Siinä on laturi maassa. Elikkä kun lähdettiin käymään tuossa koeajolla, niin minä katsoin, että jännitemittari vetää tappiinsa 16 volttia jo tuo jännitemittari, se vetää tappiinsa ja elikkä jännitteensäädi ei toiminut ja sitten kun minä laitoin flektin päälle vähän kuormitusta sinne, niin sitten se ei ladannut enää kuin 12 volttia. Se on nyt sitten tuo laturi tuolta vielä vaihdettava, että Oho, joo. Mutta ei mitään. Se tuli ilmi taas nyt. Niin, ei mitään. Onneksi se nyt tuli taas tässä koeajalla ilmi tämmönen. Tää on aika rajua käyttöä laturille ja ennen muulle tämmönen kilipakäyttö. Nää tuntuu olevan, ettei nää kestä oikein. Mutta pitää nokkaakselia vatulla ja taas takaisinpäin sinne suuntaan, missä se oli aiemmin. Ja taas koetetaan sitten sen jälkeen. Tää ei nyt taas oikein onnenpäivää näytä, mutta katsotaan nyt miten tästä selvitään. Mut me ruvetaan hommiin. Palataan. No niin, alkaa olla päivä pulkassa. No tilanne on nyt se tällä hetkellä. Matti nojailee tuolla aata. Laturi on edelleen tuossa samassa paikkaa kuin äsken. Mutta nyt on koppa kiinni ja käytiin tuossa äsken vetämässä tuossa pihatiellä pikku testiä. Tuossa pihatiellä hirveästi saa testattua, mutta vähän tuossa kuunneltiin, että miten se lähtee pelaamaan, niin Lukko toimii, elikkä toistaiseksi ainakin, ja nyt se nokka-akseli on varmaan, se on pikkasen se on yläkireä tuo kone, mutta ei se suostu nyt lähteä alempaa vetämään. Mä epäilen, että se ei ole nyt enää nokka-akselin säädöstä kiinni, vaan se on nyt jostain muusta muuttuvasta parametrista, mitä tässä nyt on muuttunut tämän edellisen remontin aikana. Ja hankalin parametri on nimenomaan just se, että ne imuventtilit painuu sinne syvemmälle, niin sitä me ei pystytä nyt oikein enää tähän sylinterikanteen korjaamaan. No tietysti, en sano mitään. Vaikea on kuitenkin muuttaa sitä enää muuksi. Mutta nyt se on se, mikä on, ja tällä me lähdetään. Näinhän mennään. Vaihdetaan huomenna laturia. Niin. Tai siellä saat vaihtaa se. Mielä vaihdetaan huomenna laturi. Konepelti kiinni paikalleen. Konepelti kiinni ja autokärrille ja kohti Keravaa sitten. Ei se oikeastaan. Öljyt pysyy perässä sisällä ja auto liikkuu eteen ja taakse ja kone oman koneen voimin. Ja niin. Käydään nyt kokeilemassa. Katsotaan sitten löytyykö siihen mitä taikoja sitten ensi vuodelle. Mm. Mutta nyt on oikeastaan lähinnä tärkeet saadaan kilometriä alle. Kyllä. Saadaan karistettua nyt niin sanottu mutteritesti. Joo. Ei muuta kuin
Mut hyvin se kyllä tuossa, kun kokeili sen, että kun sen sai vetoalueelle, niin kyllä se tuntui, että se niin kuin koitti männekin. Niin. Sen saa isompia vaihteita vaihtaa. Kyllä. Ei tarvii junnata samalla vaihteella. No ei, olisi tässä muitakin vaihteita. Ei myö niitä korkeita. Sanoi jossain mainoksessa. Joo. Niin, niin tuota ihan sen puoleen. Että se tuota... Se on vaan nyt mentävä sen mukaan sitten hitaat paikat varsinkin, niin se on melkein tarjottava jo ykköstä. Pientä pesää, että se jaksaa laulaa. Kyllä sitten tuota, että... Ei se on mentävä sen mukaan. Tai sitten mentävä sen verran kovasti, ettei tarvista ykköstä. Niin. Parikymppiä lisää vaatteen, sehän menee kakkosen. Niin. Sen verran ojottava 90, että saa mentyä hyvällä vauhdilla. Kyllä. Joo. No, mutta ei muuta kuin Keravalle terveisiä. Täältä tullaan ja pehkeet laulaa taas ja korkealta ja kovaa. Mutta kiitos seuraamisesta ja palataan taas seuraavissa videoissa. Morjens. Morjens.